päivän aikana oppilaat näkevät, miten koulussa opittuja taitoja hyödynnetään yhteiskunnassa ja miten niitä tarvitaan erilaisissa yrityksissä. Ja päivän aikana oppilaat näkevät, miten tätä samaa teemaa tai aihepiiriä tutkitaan ja opiskellaan korkeakouluissa. Taitekin on korkeakoulun kannalta hieno juttu, koska mehän totta kai halutaan korkeakoulussa myös sitä, että meidän tulevat opiskelijat jo niin kuin pystyy ajattelemaan sitä, että mitä ne tekisi tulevaisuudessa ja mikä se on se, mitä ne opiskelee, ja ne olisi jo motivoituneita sille alalle, kun ne tulee tänne. No, tämä ohjelma auttaa nuorta näkemään tieteen ja teknologian merkityksen, että mitä tapahtuu yhteiskunnassa, mikä merkitys esimerkiksi yrityksillä on yhteiskunnassa, mikä merkitys sille, mitä mä opiskelen, on omassa elämässä ja mikä musta tulee isona. Pyrkii antamaan semmoisia vastauksia, semmoisia malleja, minkä avulla voi tehdä niitä päätöksiä, että mikä on se asia, mikä mua kaikkein eniten kiinnostaa. Maitekohjelmaan oli tosi helppoa lähteä mukaan, että musta se oli suorastaan ihanaa kuulla, kun tuli sieltä ohjelman puolesta viesti siitä, että täällä on nyt luokallinen oppilaita, jotka haluaa keskustella tulevaisuuden liikkumisratkaisuista, niin tuli heti semmoinen niin kuin innostus, että mä haluan ilman muuta päästä keskustelemaan heidän kanssa. No, maitekohjelman ehkä isoin anti yritykselle on siinä, että saadaan niitä oppilaiden eli niin kuin tulevaisuuden liikkujien ja palvelujen käyttäjien näkemyksiä siitä, että minkälaisia teknologisia ratkaisuja he haluaisi käyttää, ja toisaalta sitten myös se, että sieltähän niitä tulevaisuuden tekijöitäkin tulee.